Sisään. Hei äijö, on aika. Nytkö? Nyt. Hyvä on, minä teen sen. 21. päivä huhtikuuta Äijö-8 julkaisee ensimmäisen videon nimeltä Lego Minecraft-pelailua osa 1, ja se oli iso hitti. Nykyään sillä on 41 näytökertaa, ja se on yksi suosituimmista videoista, mutta ootteko koskaan miettinyt, mikä on Lego Minecraftin tarina? No mennään ottaa selvää. Siitä se alkoi pienestä, ei hyvin isosta, eikä hyvin pienestäkään videosta, vaan videosta, joka aloittaisi Äijön YouTube-uran. Se oli merkittävä teos, koska ekaa kertaa YouTubessa ei oltu nähty vastaavaa, ei edes englanninkielisillä kanavilla. Nousu veisi aikaa, mutta Äijö tiesi sen, mutta no. Hetkinen, oliko se keltainen pilvi taivaalla? Katsotaan uudestaan. Mietit ehkä samaa kuin minä, miten pilvet voivat olla keltaisia. Ehkä joku teki sen läpällä niin kuin läppäjuuston, tai sitten sillä on suurempi merkitys tarinan kannalta. Katsotaan ohjaimia. Siinä, mutta tämä ei kerro vielä mitään. Mitäköhän kuvaus sanoo? 3D online-peli. Vapaa maailma. Pixelblokit. Lego-tyyli. Kasaa mitä vain mihin tahansa. Loputon maailma. Hetki, ei tää kerro mitään. Edes pelin kuvaus ei kerro mitään hyödyllistä pelin tarinaan liittyen. Siis mitä sain kuulla, että Äijön isä ja pelikehittäjä Santeri on valmiina haastatteluun. Okei Santeri, kerro enemmän Lego Minecraft-pelistä, koska etkö sä ollut tekemässä sitä? Minä oon Santeri, minun työhön kuulla koodata pelejä minä asun. Hei, onko tuo mikrofoni pois heti? Santerin haastattelu ei auttanut mitään, mutta yhdessä kohtaa kuvausta sanottiin loputon maailma, joten tämä tarkoittaa siis sitä, että uusi vaihe tarinan tutkinnan kannalta voi alkaa. Päätin mennä tutkimaan asiaa itse pelissä ja muistin, että pelissä voi lentää. Siinä keltainen, anteeksi, mitä näittekö, samalla maailma liikkui eteenpäin kun lensin. Mielenkiintoista, erittäin mielenkiintoista. Muistatteko tästä videosta, että maailma oli paikallaan ja rajoitettu kun en lentänyt? Lopussa tipuin voidiin ja synnyin uudelleen. Ehkä tämä peli oikeasti salaa jotakin, koska en halua olla täällä pelkästään jäppäämässä turhaa roskaa, vaan tutkimassa pelin tarinaa ja miksi peli luotiin. Ehkä ChatGPT voi auttaa. Tai sitten ei. Luulen, että ChatGPT salaa jotain, aivan vikavaihe voi alkaa. Lego Minecraftin koko tarina on se, että loputon maailma kertoo siitä. Steve on Jumala ja Notch teki maailman sen takia, että saisi kaiken itselleen, teki keltaisia pilviä ja kraatereita ja teki tämän pelin sitä varten, että maailma tuhoutuisi, tai ne teki vaan vammaisen pelin ja ne ei tiennyt sitä. Tämä oli Lego Minecraftin tarina kokonaan. Kiitos kun katsoit ja täten se päättyy hyvästi. Lego Minecraft hyvästi.